Moikka kaikille, tässä Sielun salapoliisi. Tänään mä jatkan tätä traumoja käsittelevää videosarjaa ja aiheena on tällä kertaa traumainformoitu lähestymistapa, jota voidaan sanoa myös traumatietoiseksi työotteeksi. Eli tässä on kyse siitä, että jos traumatisoitunut ihminen menee asioimaan terveydenhuollossa tai sosiaalipalveluissa, niin tämä traumainformoitu lähestymistapa on sellainen toimintamalli, missä tämä henkilö kohdataan silleen, että ne traumatisoitumisen vaikutukset huomioidaan ja niiden aiheuttamat erityistarpeet huomioidaan. Tähän traumainformoituun lähestymistapaan liittyy muutamia erityispiirteitä. Eli ensinnäkin tässä ajatusmallissa potilaan ongelmat nähdään osana suurempaa kokonaisuutta, eli ei niin, että yksilö on yksin aiheuttanut ongelmansa. Vaan tässä tiedostetaan, että myös ihmissuhteet ja yhteiskunnan rakenteet vaikuttaa siinä taustalla, vaikuttaa siihen traumatisoitumiseen. Ja sitten tässä mallissa myös arvostetaan potilaan omaa kokemusta. Eli palvelut räätälöidään hänen tarpeidensa mukaan, eikä määrätä ylhäältä päin autoritäärisesti, mitä kukakin tarvitsee. Eli tällainen jako auttajaan ja autettavaan, mikä on monesti terveydenhuollossa vahvasti, niin muuttuu siihen suuntaan, että tätä potilasta tai asiakasta osallistetaan hänen omaan hoitoonsa, annetaan päätäntävaltaa. Ja sitten tehdään myös yhteistyötä eri toimijoiden välillä, eikä pallotella ihmistä luukulta toiselle. Eli ymmärretään, että mieli ja keho on yksi kokonaisuus, jota hoidetaan sitten kokonaisvaltaisesti. Sitten ehkä tärkeimpänä juttuna tässä traumatietoisessa työotteessa on pyrkimys antaa sille potilaalle, ihmiselle kohtaaminen, joka voi olla korjaava kokemus. Käydään läpi traumatietoisuuden 4 T:tä, eli 4 peruspilaria, joiden mukaan siellä toimitaan. Ja nämä on siis tiedostaminen, tunnistaminen, toiminta ja lisätraumatisoitumisen torjuminen. Eli tämä tiedostaminen tarkoittaa, että ymmärretään se, että traumat on laajalle levinneitä, että ne vaikuttaa laajasti ja että suurella todennäköisyydellä joku yksittäinen potilas voi olla traumatisoitunut. Ja sitten tämä tunnistaminen on sitä, että tunnistetaan ja nähdään ne trauman oireet, traumatisoitumisen oireet potilaissa ja asiakkaissa sekä myös systeemin sisällä työntekijöissä. Eli ei olla sokeita sille, että trauma voi oireilla myös siellä systeemin sisällä ammattilaisten joukossa. Toiminta tarkoittaa sitä, että tämä traumatieto integroidaan toimintakulttuuriin, eli toimitaan sen pohjalta käytännössä. Ei niin, että se olisi vain kaunis periaate, joka esiintyy lähinnä juhlapuheissa. Sitten tämä 4. kohta ehkä kaikkein tärkein, eli tämä lisätraumatisoitumisen torjuminen. Se liittyy siihen korjaavan kokemuksen antamiseen myös. Eli lisätraumatisoitumista torjutaan aktiivisesti, koska ymmärretään, että se systeemi itsessään voi synnyttää tälle apua hakevalle ihmiselle traumatisoivan kokemuksen. Tässä traumatietoisessa työotteessa on muutamia keskeisiä periaatteita, joita on muun muassa turvallisuus, luottamus ja läpinäkyvyys, yhdenvertaisuus ja voimaannuttaminen. Eli tässä ymmärretään, että fyysisesti ja emotionaalisesti turvallinen ympäristö tukee sitä traumasta toipumista ja pyritään sitten aktiivisesti lisäämään turvan kokemusta sille avunhakijalle. Sitten toisekseen ymmärretään se, että trauman kokeneen voi olla vaikea luottaa ihmisiin ja sen systeemiin. Ja sen takia asioista viestitään avoimesti, ollaan läpinäkyviä, jotta luottamus syntyy ja vahvistuu. Sitten tämä yhdenvertaisuus tarkoittaa sitä, että päätöksiä tehdään yhdessä, vastavuoroisesti, ja silleen, että tämä auttaja ja autettava on samalla viivalla. Ja voimaannuttaminen on muun muassa sitä, että potilaan itsemääräämisoikeutta vahvistetaan ja lisätään valinnan mahdollisuuksia, autetaan tunnistaa omat voimavarat jokaiselta. Ja tämä traumatietoinen työote ei tällä hetkellä toteudu kovin hyvin, ainakaan täällä Suomessa. Se olisi todella iso toimintakulttuurin muutos, jota ei pystykään ajamaan läpi hetkessä, niin että se jalkautuisi sinne ruohonjuuritasolle asti arkipäivän toimintaan. Ja sitten monesti tällainen muutos herättää muutosvastarintaa näissä niin kuin vanhan polven työntekijöissä. Eli heidän näkökulmasta hyvin toimivia toimintamalleja on turha lähteä muuttamaan.
Mutta oikeastihan tällaiselle muutokselle olisi todellakin tarvetta, suorastaan huutava tarve, koska ihmiset ei tule kohdatuiksi, ei koe tulevansa kohdatuiksi tällä hetkellä. Ja varsinkin just Suomessa tämä on aika lapsen kengissä, tämä traumatietoisuus vielä tällä hetkellä. Mutta toivottavasti tähän saataisiin pian muutosta, niin että tämä työote alkaisi yleistyä meilläkin. Toivotaan näin. Kiitos katsomisesta. Palataan asiaan seuraavalla videolla. Moi moi!